syötteelle menossa. Tarkoitus oli vähän retkeillä, tai juhannuksen aatto oikeastaan, jos tarkemmin sanottu. Tarkoitus oli vähän niinku retkeillä juhan enemmänkin, mutta säät oli sen verran epävarmat tuossa vielä alkuviikostakin, että ei sitten kuitenkaan, vaikka ei retkeille minkään huonokaan sääestä, mutta eikä telttailua, mutta päätettiin sitten varata mökki tai majoitus isolta syötteeltä, koska löytyy järkevää hintaa. Ja meillä on missä ne? Meillä on tuolla pyörät mukana ja ajateltiin huomenna käydä ainakin isosyötteen paljon kehuttuja pyöräreittejä testailemassa. Ajetaanko mennä kaikki? Mitkä siinä on? Olikaan niitä toista 100 kilometriä. Ajaa sä toiset ja minä ajan toiset ja ajetaan kaikki. Joo. Katsotaan miten tehdään. Ja semmosilla meiningeillä ollaan nyt pari yön reissulla. Lauantaina mennään sitten kotiin, kun sunnuntaina pitää olla Jokkiskissoissa jo tulospalvelun hommissa. Ja tämä laji saattaa itse asiassa liittyä aika kovastikin seuraavan videoaiheeseen. Arvaatteko mitä ja missä ja miksi? Minut paremmin tuntevat saattaa arvata, mutta kovin moni ei. Että mitä on tulolla ja miksi tämmöistä olisi tällä kanavalla tiedossa. Ai tässä oli tämmönen. Onkohan tää portti sen takia tässä, ettei tuu poroja pihalle, vai mikä homma? Mutta majoituspaikassa ollaan. Tosiaan Ainola-niminen majoitus ja vanha kauppa on tämä. Katsotaanpa mitä sieltä löytyy. Tämä on vanha kauppa. Tätä ei näytetä ihmisille, jos se on aina se sama tämä koodi. Ai niin, tämä piti aina säilyttää tämä avain täällä. Niinhän se nämä oli. Oh. Nuija. Nuija. Siellä on kylpyläosasto. Täällä on joku osasto. Tämähän on iso. Tännehän olisi mahtunut koko sukumatka. Täällä on lakritsia meille jätetty. Ai jaa, meinasin mennä pissalle, mutta... Sweet licorice. Ihan siisti kämppä ja oli muuten edullinen. En tiedä, oliko joku erikoistarjous, mutta ei ollutkaan 150 ja 2 yötä. Onko kiire johonkin? Missä se oli siellä vessa? En mä tiedä. Tuolla. Joo. Katsotaan nyt tämä saunakin. Joo, hieno sauna. Seuraavana on suunnitelmissa sitten se, että minäkin käyn kusella. Ja kannetaan tavarat ja jutut sisälle. Ja vähän suunnittelin tuossa juoksulenkkiä ensin isosyötteen päälle, mutta sinne on sen verran pitkä matka, että jos juoksis pikkusyötteellä ja takaisin. No niin, kello on. Mitä se on? Mä just laittoin mun kellosta pois kellon päälle. Puoli 11. Puoli 11. Ja mä lähden juoksemaan. Tein tuossa Suunno-sovelluksella ei maksettu mainos. Se 8 kilometrin lenkin pikkusyötteen päälle ja takaisin. Yllättävän vähän tulee nousumetrejä, ei tullutkaan 100 metriä, mutta on sitä nyt siinäkin tähän aikaan illasta pitkä, mutta ajomatkan jälkeen kuitenkin. Ja sä lähet
Onpa pimiä ihminen. Sä lähet kävelee. Joo. Mä lähden kävelee. No niin. Sä lämmität mulle sauna sillä aikaa ja valmistat iltapalaa ja... No sitä en tiedä. Katsotaan kumpi on eka kotona. Niin, no se on kyllä joo. Tiedätkö sä yhtään mihin sä oot menossa? En. Ulos. Joo. No niin, jaha sitä päästiin mehtäänkin tieltä, mutta ei tää polku nyt näytä mitenkään hirveän hyvältä. Kai tässä jonkunlainen hiihtolatu tai vastaava menneen. Ei muuta kuin sinne. Pari kilsaa piti jostain ensin. Ihan vaan tietä pitkin. Kävin, olikohan toissapäivänä reilu 15 kilsan lenkin. Niin vähän jalloissa vielä jostain syystä tuntuu. Tai jostain syystä mulla on ollut nyt koko talven vähän tommoista nilikkavaivaa tuossa. Niin varmaan johtuu siitä että akillisennettä ja pohetta vähän kipristelee oikeasta jalasta. Mutta ei muuta kuin juoksulle. Tässä ollaan niin sanotusti yöjuoksulla nyt sitten lähes. Kello lähentelee 11. Niinhän siinä käy, että kun rupeaa videoa kuvaa, niin heti eksyy reitiltä. Mistähän tästä menee? Tästä pitäisi mennä vasemmalle kohta polku, koska sinne mun olisi pitänyt mennä. En kyllä huomannut mitään polkua tässä, mutta kai sinne nyt mennään sitten. Mistä tämä menee? Tästähän menee polku, joo, kyllä. Ei oo ihme, että juoksi ohi, ei paljon polkua näy. Mut taas reitille. Mä lähdin pikkukävelylle. Elikkä toisin sanoen varpaat on jo ihan litimärä. Ylitin tuossa semmosen hamppuojan. Ja nyt tämä polku johtaa sitten tuonne Mustalaismäelle. Hamppulampikin tuossa jossakin oli, mutta sitä menee huomannut. Tällähän näyttää menevän ihan niinku tämmönen oikea polkukin. Voi olla, että Mika pääsee lämmittää saunaa mulle eikä toisinpäin. Löysin näin mukavia kävelyreittejä täältä. Tuossa oli pari tyttöä rinkkojen kanssa, jossa johonkin tänne luontopolun varteen menossa yöpymään. Tää on tosiaan luontopolku. En huomannut niitä. Räin kunnolla räkiä kurkusta just. Sitten huomasin, että ne oli ihan vähän matkan päässä. Ne molemmat säikähti ja kääntyi kahtoon. Varmaan ajattelin, että mikä poro sieltä on tulossa. No, hengissä säilyttiin kaikki kolme. Täällä on vissiin joku näköalapaikka, niin käydäänpäs vilkaisemassa. Onhan se. Kohta ollaan huipulla, 4 kilsaa tuli just täyttä. En oo nyt ihan reitillä, mutta piti tulla katsoa, että minkälaiset maisemat täältä on tältä yhden laskettelurinteen yläpäästä. Ei täällä nyt hirveästi näy, mutta mun mielestä tää ei oo se korkein paikkakaan, koska tää polun pitäisi mennä huipulle tai tää reitin mitä mä tein. Laitanpa kahta. Tää nyt kuitenkin näyttää, että tätä lähtee alaspäin mennä tää polku. Ehkä se ei sitten ihan huipulle mennytkään tää mun reitti. Joko ei nyt viitti lähteä hirveästi seikkailemaan. Juostaan tämä mitä on tehty karttaa. Onpa mukava juostaa alamäkkeen tossa, kun aika
tiukkakin nousua oli jomumatka. Ylämäkkeen mene ja sille on ihan tyytyväinen, että en lähtenyt pyörällä tänne, niin kuin meinasin ekana, koska en minä olisi täällä pyörällä ajanut, mutta kävelen täällä mahtuu kulkemaan. Vaikka ei sitä polun paikkaa nävykään, mutta maastokarttasovelluksen avulla. Täällä on joku merkki ja joku tommonen iso kivi. Harvenee tämä mehtä. Menisikö tässä joku reitti sitten? Täällähän se jalkapallokenttä on paikalla. Vaarahuipulla. Kaikenlaista. Niin mun pitää mennä. Niin paljon on viivoja nyt tossa, että varmaan johonkin tänne. Tuolla on vissiin hotelli. Hieno auringonlasku. Tai eihän se edes laske, mutta hieno on silti. Mä oon löytänyt tuon polun nyt, mutta kun katsoo tuota polkua, niin mä en ole ihan varma, että olisiko kuitenkin parempi mennä jossakin vähän muualla. Täältä kansallispuiston rajamailta kääntyy nyt polku tuonne kohti meidän majapaikkaa, mutta se menee tuolta aurinkokallioiden kautta. Tuolla näyttäisi olevan ihan pitkospuitakin. Että jonkunlainen suopätkä tuossa on tuloillansa. Sitä kun lähtee pikkukävelylle, niin kannattaa katsoa niitä kaikista heiveröisempiä polkuja, mitä maastokarttaa on merkattu, niin saattaa päätyä vaikka Vattukurun kierrokselle. Nyt kohti aurinkokallioita. Perkele hukkua meinasi. No, vieläkin hengissä. Ketun seikkailu ja peikkopolku. Olisi varmaan kiva, mutta pitää ehkä lähteä saunan lämmityspuuhiin. Paitsi että mä luulen, että siellä saattaa olla mulle sauna lämpimässä jo siinä vaiheessa, kun mä oon takas mökillä. Loppumatka onkin sitten tätä asfalttitietä. Semmonen yöjuoksu. Katsotaanpa mitä mökillä tapahtuu. Ei täällä ole iltapallaa eikä saunaa lämmitetty, kun ei ole vielä Jossu tullut. Se lähtikin pitemmälle kävelylle ajallisesti mitä mullakin oli tuo juoksuleikki. Niin pistetään itse sauna päälle. Nui. Satakielisille jossakin lauleskella. Yöttömäyön laulu.
Ja se on Mika käynyt tuolla pikkusyöttöjen huipulla, niin se on jäänyt mua tänne oottelemaan. Silmät kiinni. Taisi olla pikkusen rankka reissu tuota Tasamaa asukille. No mutta Uuloppihan se siinä. Mä taisin vissiin, eikö se ole johonkin peikkomehtä? Pääseeköhän tältä enää mökille? Oli niin rauhallista, kun tultiin tänne, että onko täällä ketään muita, mutta täällä ainakin on juhannusyönä keskellä yötä, niin melko elämä täällä metsässä. Mutta jos jäisi tähän niin kuin tämän tyypin kanssa, kuka sä oot? Jano. Onko se niinku Jano? No nyt on. Vähän modernimpi peikko. Ja tuolla on joku ihan jäätävä. Ei se ollutkaan kuin kääpäläinen. Käymässä vaan on tuollaiset täällä. Tuohetar. En mä ikinä selviä täältä pois. Tää on kyllä tämmönen... Vitsi, tää on sulotar. Kattokaa nyt mikä muunkin. Siellä on kuulemma mökillä jo sauna lämpiämässä. Arvasi oikein. Otetaanpa tässä sitten vähän iltapalloa ootellessa ja luetaan lehtiä. On muuten itse tehtyä raparperimehua. Viime vuotista kylläkin, kun oli vielä 1 pullo pakastimessa, mutta uuttakin on mukana. Jos oli eksynyt jollekin ihmeen peikkopolulle ja silläkin tulee varmaan joku 6-7 kilsan lenkki. Et se käy melkein yhtä pitkän lenkin, mutta kävelemällä, niin eipä ole ihmekään, että ei ole vielä kerennyt takaisin. Kävin pikkusen kävelylenki. Joo, minä kahtelin, että arvioin, että varmaan tuli yhtä pitkästi mitä mulla. Joo, mutta mä kävelin. Niin. Mä näin sutkin siellä. Ai jaa. Siitä todistusaineistosta. Mutta mä en tiedä, sä näytit nukkuvasta. Aika puisen näköinen. Ai jaa. Niin siellä oli joku peikkopolo. Siellä oli hirviä lämmintä peikkoa. Ai jaa. No niin. Hei, niin meidän on päästään mun pois. Ja sauna on varmaan kohta lämmin, vaikka sun se piti lämmittää. Ai pitikö? No se oli näin puhe. No muistatko mitä mä sanoin sen lopuksi? Joo. Sitten näin käy, kun ei suunnittele reittejä. Niin. Mä kuulin 100 kielen laulavan ja... Oho. Mä säikäytin 2 vaeltajia. Mä säikäytin koiria. No niin. Hyvää huomenta. Juhannusaatto. Vai pitääkö se sanoa, että aamupäivä, kun kello on 10. Vähän nukutti tuossa, kun eilen saunottiin lenkin jälkeen varmaan sinne 1:30 asti. Pyörät siinä jo oottelee valmiina ja kahvi olisi keitetty. Osaisitko mä keittää? Osaa. Keli näyttää ihan hyvältä. Aurinkoinen ilma ei ole kylläkään kovin lämmin, jos on 2-13 lämmintä ja vähän tuuleskelee, mutta selekkaehtimia mä näköjään kuvankin enkä keli. Mutta nyt ruvetaan aamupalalle ja miettimään, että mihin me lähdetään noilla rymyillä. Oltiin melkoisia raggareita. Tultiin naapuri terassille aamupalalle ja kahville, kun tuo meidän oma puoli jää tuossa niin hyvin jo varjoon, että ja siinä ei ole pöytää meillä, niin oli pakko tehdä tämmönen ratkaisu. Mutta ei se mitään haittaa, ei tuossa toisella puolella vissiin ole vielä ketään. Mitä sä teet? Otin tappua. Jaa. Mä oon laittanut tuolle granoolaa pohjalle.
Sitten mä laitan tää sun raparperimaskia siihen päälle, niin siinä on kakkupohja. Miten se näyttää noin vihreältä? Onko se noin vihreältä? No, raparperi on. Mutta on pimeä. Se noin vihreä. Näytti ihan pillaantuneelta tässä kamerassa, mutta ei se oikeasti ole sitä. Ei se voi olla. Sehän on toissapäivänä tehty. No sitten mulla on täällä rahkaita, saunalimukaskaatu, jogurttia ja juustoa ja haapavetisiä mansikoita. Onko uusia mansikoita? Joo. Mitä helvettiä? Oho. Ja sitten on tää valkosuklaata, niin mä tän lämmitän, niin mä saan semmosen hyydykkeen. Noniin. Tää on niinku omasta päästä tää resepti. Teepä omasta päästä kakku, niin mä juon mukista kahvia. Yes. No niin, reitti on päätetty. Harjujen kierros 25 kilometriä, entinen Ketun kevennys. Tänne lähetään ja vaihdetaan tuossa vaatteet tietenkin ennen sitä ja katsotaan vielä, että mistä sinne lähetään. Varmaan autolla mennään alkumatka. Ja keli on vähän semmonen, että aurinko kyllä paistaa, mutta tuuli on tosi kylmä, niin pitää varautua vähän monenlaisella vaatetuksella ja makkarapaketti otetaan mukaan ja näin. Niin. Kohta lähdetään pyöräilemään, kun kakku on saatu jääkaappiin hyytymään. Ollaan luontokeskuksella ensin tuossa kahtamassa ja mitä siellä näkyy. Lähdetään sitten liikenteeseen. Varikka pysähys ennen kuin ollaan päästy edes liikkeelle. No, meillä on siellä sopivasti ilma. Vieläkö? No en mä tiedä. Kyllä täällä minun mielestä jo maastopyöräily on ihan tarpeeksi. Tästä vielä vähän. Sitten vielä kun saat se irti sillä, että sä oot parempi käyttää noita prestaventtiilejä mitä minä. Saat vaan laittaa mun eturenkaaseen ehkä vähän. Kun mä ruukaan ne aina tyhjentää kokonaan. Ikinä ole onnistunut. No mä oon aika monesti onnistunut kyllä siinä. Siinä ei venttiiliä ollenkaan siinä renkaassa. Eiku olisi. No niin, lähdetäänpä matkaan ja suunnistetaan kellon avulla lähtöpisteeseen, eli tuonne siniseen. Ei se näy. Ei se näy. Tuonne kuitenkin. No niin, pari kertaa kun syötetunturi ympäri kierrettiin, niin löydettiin reitille. No ei oo oikeasti kierretty, mutta jännästi joka paikassa luki, että luontokeskukselta se reitti lähtee, niin tää mikä löytyi kartassa, kun netistä tää GPX-kartta, niin se sitten lähtikin vasta jostakin täältä uimarannalta, mutta nyt lähdetään polkemaan. Puomin jälkeen vasemmalle. Ai jaa. Eipä sittenkään, vaan tuonne ylös. No niin, ja mulla tippu kettinkin. Tämä olisi pitänyt säätää nämä vaihteet, kun se pienimmälle hammasrattalle kun laittaa, niin se menee yli heti saman tien. Nyt vissiin löydettiin reitille. Ei mennytkään puoli tuntia ja 5 kilometriä. Yllättävän lämmin täällä kuitenkin on. Kappas tultiin sille samalle tielle mitä lähettiin tuosta äsken. Ois voinut ajaa suoraan tähän kun ois tiennyt. Paitsi ettei se mene tätä tietä pitkin, se menee tuon. Menee tästä.
Tää Harjujen kierros on tosiaan niin uusi reitti, että sitä ei näy noissa opasteissakaan vissiin ollenkaan. Sen takia on hyvä, että on tuo kartta, mutta tällä on vaan tarkkana, että täällä risteilee näitä reittejä ja polkuja vähän joka suuntaan. Häh? Tässä on leviämpi. Tässä on pyöräilijöille tehty tämmönen eri kaista. Just mietin, että pitäisikö sun mennä varalta eellä, vaikka sulla onkin sähköpyörä, mutta no että vauhti on sopiva. Mutta ne nuo teknisemmät määt on sitten semmosia, että mä joudun jarruttelleen turhaan. Mä sitä parempi näin. Joo. Koska mä en uskalla ajaa kovin. Niinkö mä oon vähän välillä liiankin rohkia. Niin, sitten mä kyllä saan sit kiinni. Niin, viimeistään siinä vaiheessa, kun mä oon päällään jossakin. No niin, toinen varikkopysähän on suoritettu ja lahkeet riisuttu ja takki riisuttu ja onko mitään muuta riisuttu? Ei ole. Niin, lähdetäänpä jatkaa matkaa. Mukavaa polkua ollut kyllä. No niin, näytähän nyt mallia sillä sähköpyörällä. Noin vaan. Näytäpä nyt malli, oho. Sinä teidän jälkeen. Oho. Mä jään jalkoihin. Ei kun jään jalkoihin. Pitää vaan turpalalla varovainen siellä keulima. Niin. Varsinkin joku, jos joku yhtäkkinen kivi tai oksana semmoinen. Mulla on vähän sama, että turpa päällä meinaa keulia. Aika tiukkaleita on tuossa. En edes hengästä. En mäkään.
Saa sähköpyöräilijät ihan itseksensä ajella tuon mäen ylös. Kohta se on päällään jossakin. Rupeaa helvistelemään. Nurin mennä. Ei mennä. Ei, tuu vaan. Justinko hyppäsit pois selästä, niin tuu vaan. Tuota siltahan se olisi pitänyt ajaa. Meppä ajamaan, niin minä kuulun. Mäpä käyn ajamassa. Mistä sinne pääs? Onko tuo niitä... Miksi naiset elävät pidempään kuin miehet? Juttu. No justi semmoinen. No, mäpä käyn kahto. Eikö ole pelastusliike? Eikä. Ei se niin hyvä oo. Ei se varmaan oo. Joko sä oot valmiin? Häh? Ei voinut ajamalla ajaa, kun mä en tiennyt kuinka leviätään antaa sinne. Ai se ei uskaltanutkaan ajaa. Ei. Vähän huono nuo pitkät. Oo. Oli niin mukava alamäki, että nyt täysiä, niin sitten tulikin heti tuommoinen. Samalla vauhdilla. Niin. Tuossa oli paikattu jollakin levillä. Joo. Hienosti tulee. Ai sulla ei oo. Minä muistelin joo. Aina joskus sen käännän. Nyt se varmaan. Joo. 13,8 ollaan ajettu. Joo. Missähän täällä niitä taukopaikkoja? No kun mä mietin tuossa yhdessä kohtaa oli sinne 3 kilometriä sinne Kuukkaseen, että oliko se yksi paikka. No ei, mutta sehän pitäisi olla reitin varressa. Ei sitä voi... Eihän se nyt voi olla monen kilometrin päässä. Kun 4 laavua minun mielestä piti olla.
No siinä olisi. Onko se makkaratauko tässä? No mun puolesta kyllä voisi olla. Joo. Ollaanko me kartalla? Jollakin kartalla ainakin. Joo. Toivottavasti ei tuu ketään vastaan. Niin. Niin sanotusti in-car-kamerasta, eli tästä loppui nyt akku, niin ei enää saa sitten semmosia kuvia tähän tilanteeseen tilanteeseen reittiin. Mikä tämä? Aika tiukka nousu oli tossa, mutta noin vaan ajamalla päälle sinäkin. Mutta ei olla muuten reitillä tällä hetkellä. Mä en tiedä, olisiko se Bike Park tyylinen lasku ollut meilläkin, jos olisi pysytty reitillä. Nimittäin katsoppa tuossa sininen viiva, mikä näkyy vähän tuo tummasininen tuolla, niin se on se reitti. Ja tuo katkoviiva on se, mitä me tultiin. Tuo mäki alas. Selvä. Niin vähän meni pieleen, mutta ei paljon. Jos tuolla oli pyöräilijä tuolla päällä, niin tuonnekkaan sitä ei tajous nousta sitten. Oi saatana. No ei se, lähdetään menemään. Loppumatka enää jäljellä tuonne Syötteen luontokeskukselle. Oli tosi kiva reitti. Harmittavasti vaan tämä, jonka kartalla me mentiin, niin oli kiertänyt tavallaan väärään suuntaan. Ne oli ne hienot mutkaiset Bike Parkki tyyliset laskut. Olikin meillä hienoja mutkaisia nousuja, mutta ei voi mitään. Siinäkö se nyt ois sitten? Joo. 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 Siinä se olisi hyvä juhannusta vaan. Ruvetaanpa syömään ennen kuin lähdetään saunaan. Niin. Joo. Sulla oli joku spesiaali juoma nyt siinä. Passion Wrestle Fruit Sour. Joo. Ford Sour. Fruited Sour. Ai. Raspberry, cherry, passion fruit and vanilla. No niin. Super delicious and crushable. Joo. Sehän kuulostaa just hyvältä kakun kanssa. Tuohon on ihan raparperimehun väristä. Sitten otetaan makutesti. No onpa kyllä. Ei tämä kyllä ollut. No, se oli vähän niinku olut hyllystä, mutta... No on se olutta, mutta se on semmoista jännä maku. Hyvä maku. Raikas ja just juhannusmainen. Sopii tämä meidän mansikkapakun. Varmasti. On kyllä niin hyvää kakkuakin, että melkein vois ennen saunaa syö kokonaan, mutta
Mutta ei me syy. Se on jälkiruoka se loppu. Niin on, ja mulla on nyt nokassakin sitä kakkua. Mitähän sitä tuohon meni? Se on kello 11 juhannusaattona ja käytiin katsomaan pari auki olevaa. Pitääkö mä mennä tuolla? Tuossahan se niinku se huippu on, mutta minä tiedän. Käytiin katsomaan pari auki olevaa baaria kautta terassia ja lähdettiin äkkiä pois. Ei ollut yhtään meidän paikkoja. Nyt sitten ajettiin autolla tänne Isosyötteen päälle ja käydään katsoa keskiyö aurinkoa tuolta huipulta. Tuossa ihan suoraan eessä. Jos me jostakin päästään sinne. Ehkä me täältä päästään. Joo, kyllä täällä on paljon mukavampaa kuin missään baarissa. Tuolla on muuten joku tehnyt nuotion. Tuo ei varmaan ihan sallittu nuotio ollut tuo. Hienolla paikalla kyllä, mutta... Nyt taitaa olla Jossu tuolla Isosyötteen korkeammalla paikalla. Aurinko häikäsee. Kyllä se aika korkealta paistaa näinkin matalalla. Tai siis niinku... Miten se sanoo? Joo, ei täällä ihan yötyö maantieteellisesti matalalla. Niin, ei oo yötyö yö. Melkein. Melkein. En tiedä kuuluuko tuo hirviä bilemusiikki teille sinne kameran kautta, mutta siellä on bileet käynnissä edelleen. Mut sitten jos täällä joku tanssii, niin se johtuu vaan siitä. Niin. Rallivideoita, mutta se on toinen kanava. Onko? Vaikka nyt ei välttämättä siltä näytäkään. Majapaikka jätetty taakse ja lähdettiin kuulemaan Kupson kutsua. Eli tuossa on semmonen luontopolku tosta vähän tonne Puolangalle päin sitten kun päästään johonkin, niin käydään siellä vielä tässä pienellä kävelylenkillä matkan varrella ja nyt ajetaan näköalatietä, joka sopisi myös hyvin rallin erikoiskokkeeksi aivan selvästikin. Niin katsellaan maisemia tässä nyt vähäsen ja ajellaan sitten sinne Kupson kutsun lähtöpaikalle. Olisipa mahtavaa erikoiskoa muuten oikeesti. No ois, mutta täällä voi olla nyt vastaantulijoita. Niin voi. Ja sulla on pyöriä perässä. No sekin vielä. Ja mä en oo mikään rallikuski. Niin. Vielä. Joo, se on varmaan niinku tuo... Siinä on 3 eri lenkkiä, jotka on laitettu tuohon lähtöön vaan niinku pöhölösti sillä niinku kaikki eri mittasina vaan. Ja se on tuo 10 kilometriä yhteensä sitten. Aika erikoinen oli tosiaan tuossa, kun se meni niinku, tai oli nuo kilometrikyltit sillä, että ei ollut niinku sitä pitkää reittiä ollenkaan. Ollaan siis täällä liikenteessä ja sääskiä on jonkun verran. Ei ole vielä tällä reissulla ollut
häiriöksi asti, eikä ole kyllä vieläkään, mutta vähän tuossa niitä pyörii heti parkkipaikalla. Opastukset jatkuu, mutta tuonne päinhän nuo niin kuin näyttää nuo pitemmät reitit, niin mennään varmaan sitten sinne. Toki nuo pitemmät reititkin on edelleen lyhyitä reittejä. On koko ajan oikeastaan noustu. Ollaan jo aika korkealla, kun tuossa äsken käveltiin tämmöistä hakkuaukkia ja näkyy vähän maisemia, niin täällähän saattaa olla lisääkin näköalapaikkoja luvassa, kun päästään ylemmäs ja johonkin semmoiseen maastoon, mikä ei ole hakkuauki. Sääskiä on jonkun verran jouduttiin vähän myrkkyjä laittaa, mutta eihän nuo vieläkään täysin pois pysy, että äkäisiä on. Tässä olisi nyt sitten viimeinen risteys, missä pitäisi päättää, että mihin mennään, mutta sekö ei nyt ole se joku näköalapaikka niin tämän tien varressa, ei kun reitin varressa. Se on tuolla. Jos sä lähdet tuota Lumousta, me ollaan tuolla nyt. Mennään tuolla. Ei me siellä olla. Täällä. Ei me siellä olla. Missä me sitten ollaan? Kun me ollaan... Tuolta lähetty. Ei kun niin se on noin päin tuo kartta, joo ollaan me tuossa. Niin. Mutta onhan se tuo, sehän tulee täältä kun tullaan täältä, jos mennään tuo pitkä reitti, niin sehän tulee tuo. Tulee se sielläkin. Mutta jos me mennään lyhyt reitti, niin se tulee sielläkin, mutta niin. Se pitää vaan poiketa. Niin. En mä tiedä, kumpaahan me mentäisiin. No jos sä kerkiät mun kanssa pitemmälle retkelle, niin minä lähden tonne. No mennään sinne. Jää vaan nuo suomaisimmat sitten siellä. No ei nyt suota kummempia varmaan. Ja kyllä niitä näkee sitten varmaan. Tässä. Ensimmäinen vähän semmonen voi sanoa, että niinku näkemisen arvoinen paikka tällä reissulla. Tai tällä polulla, ei tällä reissulla. Täällä on joku pieni myrskyn poikainen pyörähtänyt joskus aivan selvästi tässä mehtässä. On melko paljon kuusta nurin. Näyttää olevan mäntyäkin. Tässä olisi mahdollista paistella makkaraa. Mutta en tiedä paistetaanko vielä tässä vai mennäänkö sitten sinne näköalapaikalle makkaran paistoon. Tästä vissiin palo kun näyttäisi kiertävää ehkä tämän lammen ympäri. Onkohan tässä oikeasti jotakin lohta, kun se oli joku lohilampi nimeltä. Aika jännä kyllä, että jos tämmöisessä lammikossa lohta olisi, mutta mistäpä nusta tiedätte. Suhteellisen kirkas vesi näyttäisi kuitenkin on. Jäätiin nyt kuitenkin sitten tähän tauolle koska. Mä ajattelin käydä uimassa. Ei oo kyllä uikkareita, mutta ihan sitä uikkarilla ui. Ei. Kaikkia hullutuksia. Juhannusuinnille. Niin. Älä huku. Ei mä en mene kauaksi. Joo. Kohta paistuu makkara. Pitääkö meidän nyt laittaa tähän videolle sitten, että se ei ole suositeltu lapsille? Mä en tiedä mitä sä oot kuvannut. No ei, siinä pitäisi mitään ihmeitä on. Kyllä lapsetkin saa uida. Lapset ui aina alasti. Niin. Kuulemma. Mä en oo uinut alas. Lapsena.
Sammutetaanpa tuo nuotio varalta tuossa ihan veellä, kun kuitenkin sen verran vähän niinku tuuleskelee ja vaikka mitä, niin... Oho. Nyt se on se sauna täällä. Ja ei oo kuitenkaan niinku... Vaikka ei oo mikään mehtäpalovaroitus eikä tämmönen, mutta hyvähän se kuitenkin varalta on sammuttaa. Sitten seuraavat tulee 5 minuutin päästä tähän ja ihmettelee, että no miksi te mun kaustellut tämä nuotti. Mutta me lähdetään jatkaa matkaa. Tuossa tulee aika kova nousu varmaan seuraavana. Ainakin kartan perusteella. 152 metriä on tällä hetkellä jo nousumetri. Niin tässä tulee ihan hyvin noita nousumetrejä tällä reissulla kyllä. Nousumetrit oli mökillä 150 mökillä. Laavulla 152. Nyt näyttää 194. Puoli kilsaa ollaan tultu. Elikkä mitä se? 70 metriä puolella kilometrillä noustu ja sen kyllä huomaa. En edes hengästynyt. Mutta täällä alkaa olla ihan kivat maisemat, vaikka tämäkin on kyllä... Ehkä se laavu muuten näkyy tuolla. Joo, tuolla. Tuolla noin. Siellä me äsken oltiin. Niin tääkin on kyllä nämä maisemat, niin on periaatteessa vähän mehtähakkuiden ansiota siinä mielessä, että tässäkin on aika nuorta tämä mehtä, että jos tämä olisi tuommoista isoa mehtää niin kuin tuossa vieressä, niin ei välttämättä näkisi noita maisemia. Puolensa ja puolensa aina asioilla. Jaha, lähdetäänkö jatkaa ylöspäin? Nyt on aika jyrkän näköistä laskua ja täältä nyt näkee isosta mehtästä huolimatta vähän maisemaakin. Jaurakkajärvelle on. Sieltä vähän puitten takaa avautuu näkymä. No niin, ollaan nyt tässä seuraavalla taukopaikalla. On 300 metriä sivussa tuosta reitiltä, mutta täällä oli sen verran hyvännäköistä maisemaa ehkä luvassa, niin sen takia ajateltiin sitten, että käydään täällä kahvilla. No joo, hyvännäköistä hakkuuaukiaan tuolla. Että ihan sillä lailla niinku koko reittikin näköjään menee tuolla Jaurakkajärven toisella. Mutta joo, tämmönen hakkuuaukiahan siellä aika iso on. Älä kato sitä. Mutta muuten on kyllä maisemat ihan kiva. Aika jyrkkä mäki. Mä voitais tästäkin oikasta tietenkin tonne polulle, mutta... Messään, niin mä otan kuva. Joo. Sen verran kovasti tuulee tuolta alavilta mailta, että lähdetään kuitenkin jatkaa matkaa. Hetkinen, onko tuo nyt sitten aikainen Facebook? Ei se ollutkaan, mutta on tässä nuo merkit näkyy täällä. Kruununvoutin merkit. Historiallinen puu. 1719, no 70 vuotta sitten on tehty nämä merkit tuohon puuhun. Mutta ei ole onneksi metsuri niitä kaatanut. Että on jäänyt vähän tähän rinteeseen. Sehän muuten olisi monenlaista tässä voisi tapahtua. Lähtisi vyörymään maa ja kaikki, jos nämä olisi hakattu. Mut niin, siis lähdetään sinne viimeiselle taukopaikalle kuitenkin saunomaan. On siellä sauna. Juomme vaan kahvit. Joo, lähdetäänpä menneen, niin päästään
joskus kotiakin tältä reissulta. Meillä on tulossa taas kisavieraita, niin kuin taisin mainita, että sunnuntaina pitää olla. Ja muissa hommissa niin niitä kohti. Tässä on sitten niinku tämä reissun viimeinen taukopaikka. Aika hieno paikka kyllä. Täällä on nuotiopaikat, muurinpahoja pannutkin löytyy ja huussi on jossakin ja puuliiteri. Ja sitten siinä on sauna ja lähdevettä tulee tosta hanasta. Tätähän pitää melkein maistaa. Onko hyvä? Ihan raikasta. Sitten varmaan ollaan viikko mahatauissa tämä ihan. Eikö se ollut tämä kesän treeni? Katsotaanpa saunan puolelle. Onko täällä kylpiöitä kovin paljon? Ei ole kylpiöitä, mutta kyllä se olisi kaikki valmiina. No niin ois. Ois enemmän aikaa, niin ruvettais juhannus saunomaan täällä vielä kerran. Tälle juhannukselle. Mutta kun ei ole aikaa, niin ei pysty tekemään sitä. Eli tuossa ollaan ja tuommoinen hilposu olisi sitten vielä autolle. Pidetään kahvitauko tässä ja kävellään autolle sen jälkeen. Tässä tehdään tämmöistä empiiristä tutkimusta siitä, että pitääkö se paikkaansa, kun väitetään, että sääsket on enemmän toisten ihmisten perään kuin toisten. Mulla näyttää housut tältä. Sulla näyttää housut tältä. Niin, on sielläkin nyt pari. On siellä 2. Paljon. Mulla on niinku 2 sentin alueella. Eli tämä tutkimus on kyllä osoitettu ihan oikeaksi, joka on joskus aikoinaan tehty. Kahtokaa nyt. Hirviää säpi. Mutta sääskistä huolimatta tämä reitti oli, no eihän nyt vielä lopussa olla, mutta aika lailla. Ei varmaan tuossa loppupätkällä mitään ihmeitä on. En nyt tiedä, oliko tässä semmoista mitään superhienoa maisemaa, mutta ihan tämmönen mukava välipysähdys tässä, jos kulkee sopivasti. Me vähän koukattiin, mutta jos ajatellaan, että tullaan tuolta niinku Puolangalta Rovaniemelle esimerkiksi ja on aikaa pysähtyä, niin kannattaa käydä pysähtyä ja vaikka saunomassa tuossa noin, että siinä on hyvän näköinen sauna ja varmasti jos hyvät löylyt ja mekin saunattaisiin, jos olisi enemmän aikaa. Perkele. Ja niin varmaan lopetellaan tämä meidän juhannusreissun video nyt tähän ja ei meistä ole pakko tykätä eikä tästä videosta, mutta voi tykätä jos haluaa. Ja jatketaan varmaan sitten seuraavalla videolla, joka nyt ei oikeastaan ihan sillä tähän kanavalle hirviästi välttämättä sovi, mutta elämyshän se on sekin, eli erämys. Kun lähdetään pellaan 3 päiväksi lentopalloa, tai minä lähden. Sinne siis. Oltaisiko silleen? Voi perse! Mahtavaa, kun ei päästä edes reitille, kun ollaan jo. Äläpä mene sinne. Sä menet aivan väärään suuntaan.